Mun nimi on Jesse. Tässä on mun bändi. Sä oot nyt tullut katsomaan NNS:n DVD:tä. Ota hyvä asento. Laita sun vyöt päälle. Älä laita tota turvavyön juttu oikeesti. Se on niin krikeä juttu, että sä et saa ruveta nyt käyttää sitä missään meidän somessa. Se on kyllä ihan somessa. Elikkä vyö pois. Tervetuloa bändin todelliseen elämään. Metsää vaikka. Videokuvauksiin aikaa 4 päivää. Aika vähän. Meillä on kaikki mahdollisuudet täydelliseen biisiin. Levyn teko on tullut hajoamispisteeseen. Älä rupee leikkimään. Mulla on kotona samanlainen. Mulla on huligaani meininki. Ja tämä video näytetään siinä, että tämä oli Eelin työtehtävä. Niin, ja sitten te kiitätte minua. Niin, me kiitetään. Vuolaasti. Niin.